Tämmöiset pienet tuliaiset tosta kertausharjoitteluviikosta. On tää silmä 100 kertaa parempi kuin esimerkiksi eilen. Tuonne IG:seen mä nyt on parina kolmena päivänä postannut vähän julkaisuita siitä, että miltä mä näytän niinku rehellisiä kuvia. Mut tosiaan mä olin reilu viikko sitten olin kertausharjoituksissa. Aika kylmä täällä. Ja sit siellä alkoi tuntua pikkusen, että nyt on jotain terrokkaritapanilla jotain pöpöä kehossa. Sitten mä tulin tänne kotiin. Sitten mulla heitti vähän niinku poskiontelot silleen niinku tukkoon. Ei siinä mitään, mä kävin tiistaina lääkärissä, mä sain antibiootin tähän poskiontelotulehdukseen. Ja sit silmätipat. Sit silmätippojen laitosta ei tullut yhtään mitään. No pidä silmä auki. Joo, pidä auki vittu, kun on ihan... Mut se on ihan täynnä kaikkea myöhemmin. Ei tää voi laittaa kaikkea. Kun Lissu yritti niitä mulle laittaa. Mut et silmä paheni ja paheni. En pysty lähtemään ihmisten ilmoille, koska näytän siltä, että joku olisi vetänyt turpaa. Mä kävin sitten eilen terveysasemalla. Jonottelin siellä 3 tuntia, mutta pääsin erittäin asiantuntevalle lääkärille. Siellä tutkittiin silmää tarkemmin. Laitettiin itse asiassa, mä en ole koskaan aikaisemmin itse kokenut vastaavaa, mutta siis laitettiin semmoista väriainetta silmään ja sitten valot pois huoneesta. Ja sitten lääkäri otti jonkun MacLightin ja alkoi tutkia sitä silmää ja totesi, että niinku silmä itsessään ei ole tulehtunut, vaan toi yläluomi. 3 tunnin odottelun jälkeen pääsin lekurille. Homman nimi on se, että mä sain tosi jykevä antibioottikuuri. Mulla on tällä hetkellä siis antibioottikuuri, silmätipat. No ei vissiin muuta. Kyllä koko viikko on tässä vedetty lääkkeet. Mut mä en oo perheen ainut potilas. Ensi kaudellakin on joku juttu meneillään. Mä äsken joudun soittaa eläinlääkärille, kun enska on tossa. Silloin on ollut juoksuaika. Jos et tiedä mikä on juoksuaika, niin kysy isiltä ja äidiltä. Nyt se on tässä pari otteeseen vähän oksennellut, eikä oikein ruoka maistu. No, Heikkilän Tero soittelee, tervehdys. No moi. Hei, sellaista olisin kysynyt. Meillä on toi Peppi-koira, se on käynyt teillä aikaisemminkin. Joo. Niin hänellä on tossa nyt juoksut ja se on nyt ollut vähän pari päivää tollei apaattinen ja nyt sitten joo, illalla ja aamulla oksentanut ja vähän niinku semmonen jännän tuoksunen. Googleteltiin, joka nyt on, ei ole aina se paras mahdollinen vaihtoehto, mutta et voisiko siinä olla jotain johonkin tulehdukseen viittaavaa sit siinä. Mennään 14:00 sitten näyttää Peppiinkin tuohon lääkärille. Ja jos sen nyt tiedät sä ihan väärin muista, tarkistetaan sitä nyt tästä. Tää alkaa oikeesti kuulostaa ihan kummelitouhulta. Älä, ei. Älä, ei. Taimi siellä vissiin säätää kääntä. Ei, et sä voit tehdä noin. Miksen muka? Se yrittää syödä tätä. Okei. Me joudutaan ainakin myrvytyskeskuksessa. Siinä, mutta hän onkin ainut, joka ei tänään lähes lääkärille. Onko oikeassa, että sä oot myös menossa lääkärille? Mene enää. Mikä tää oli toi? Mene. Mene enää. Nyt kun tää on tämmönen video, missä puhutaan pelkästään meidän sairasteluista. Ai joo. Niin mikä sulla on niinku? Mun mielestä mulla ei oo mikään. Okei. Okay. Tai niin. Mut mä nyt menen sit sinne lääkäriin, koska musta tuntuu, että mulla on vaikea hengittää. Mut justhan sä sanoit, että sulla ei oo mikään. Niinku mä en haluus, että mulla on mitään. Mut se on eri asia kuin et on. Niin. Se on vähän sama, että se niinku taimilla kakat housussa, niin mä en haluis, että taimilla on kakat housussa, mutta sillä on kakat housussa. Mä tiedän vaan, että jos mä nyt tässä vähän puhukin nyt, niin mun on vaikea hengittää samaan aikaan, kun mä puhun, musta tuntuu, että mä en saa happea. Että ettei nyt saa väärinymmärrykseen, mä ihan itse varasin ajan ilman näin. Pikkusen painostettu. Mutta joo, itselle tuli yllätyksenä, että myös naiset voi olla näin järpäitä. Sen mä tiedän, että äijii ei saa lääkärin kauhean herkästi, mutta että naisiikin. No, tulipahan sekin koettu. Pöppi menee lääkäriin. Minä tulin lääkäristä ja Pöppi menee lääkäriin. Onko sun takin taskusta ton? Se on autossa. Onko autossa? On, autossa. Etin sinne sulle valmiiksi. Hieno. Sitten kun me tullaan, niin sä voit Lissu kertoa sun lääkärikäynnistä. Kiva vitsi, mitä potilaita. Oikeesti me voidaan ostaa tänne kämpille dosetti. Wish me a luck. Wish her luck. Heippa Peppi, tsemppi! Ai niin, Peppila ei voi kovaa kuulla, kun on koirakylissä.
Peppi, minä katsoo vähän, että mitä se lääkäri keksii, että saadaan sulle parempi olla. Peppi, rauhoitu. Odotetaan, että eläinlääkäri tulee paikalle. Niin. Ja Peppi alkoi tärisee. Se on käynyt täällä muutaman kerran, viimeksi silloin kun kyykäärme puressa. Peppi kävi verikokeessa. Hieno, Peppi. Hienosti meni. Vähän alkuun jänskätti, mutta hienostihan se meni. Nyt mennään käymään vielä ultraäänessä, just in case, jos siellä on jotain. Tää on nyt sitä HC-kamaa. Mä juoksen täällä Pepin perässä. Metsästän tämmöisellä kauhalla sen pissa. Ja mähän sain. Katka. Siellä on. Mä sain sen pissa, mutta nyt täytyy lopettaa, ettei vaan tyrittetä. Peppi, tällä hetkellä kaikki asiat on hyvin. Sen tiedä. Varmaan joku on ollut mukana, kun koiraa ultrataan, mutta aikamoinen opera. Koira pitää olla selällään ja sit semmosella surisevalla laitteella leikataan vähän turkki tuolta vatsan puolelta ja siitä ultrataan. Sitten tiedätkö sä ristus, mikä reissu? Peppi sai vielä pahoinvointilääkkeen pistoksena ja sitten mä muistin, että ei vitsi, että täytyisi ottaa tehoste tohon rokotukseen, niin sit vielä yksi rokotus laitettiin. Niin kyllä niinku jos joku on ansainnut luun, niin se on Peppi. Oli siis kananmunat. Kellään ei ollut vessahätä tai mitään sellaista. No tälle äkkiseltä mulla on tossa 4. Pepil 1, 5. Sulla 4, 9. Me ollaan tasois. Me ollaan tasois. Meillä on, hei, vissunkaan tilanne 4-4. Mutta kaikesta huolimatta, vaikka tässä nyt on vähän tämmöstä, tiedätkö, vastatuulta. Kaikesta huolimatta me ajatellaan asiat positiivisesti. Ja huomenna on hyvä päivä. Huomenna me ollaan paljon terveempi. Ja mun silmä näyttää, eikö näytäkin paljon paremmalta? Se on paljon parempi. Niin. Eiköhän me tän videon osalta nyt löydä pillit pussiin. Ei enempää saada siitä. Aletaan syömään susia. Joo, ostettiin susia. Herkutellaan. Joo, se on susi. Mut hei, jos et oo käynyt kattoo vielä meidän piilosta laivalla videon, joka oli edeltävä video, niin käy kattoo se ja muista tilata kanava. 130 000 tilaajaa, Taimi pääsee, pienen lelukauppaa. Shoppailee. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei. Hei hei. Ei ku se kuulu niihin pillereihin. Ei se riity näihin pillereihin mitenkään. Siis sun pitää ottaa iltalääke. Sun pitää huolehtia tämä. Mä en syönyt niitä kaksi. Miten se on mahdollista? Mä oon nyt ottaa kaksi samaa aikaa kerralla illalla. Mä otin jo ne.